Tässä on meidän kisat. Me ollaan ensimmäisinä. Siellä on ne luuserit. Luuserit! Kaikki peli nyt, Markku! Kaikki peli! Avosuma! Oikein kaikki peli! Amenne! Amenne! Luuserit! Riku, voit nostaa kättä ylös. Nyt on paha, nyt on todella paha. Ei vittu! Hyvä! Loisto-ohitus! Ei! Nyt on naiselle touhu. Tino Tairo. Airo! Ei joo. Ei saatana! Ei! Mie päästään irti saatana! Tino! Joo! Me on kuivamassa kaikki. Joonas saatana! Ettekä mene! Me ollaan kohditään! No! Jos ei me mennä, niin ettekä työkään. On täytyy uhraa. Ei saa. No niin. Ei mene. Ettekä mene. Emme minne. Nyt menee, vittu! Ei! Ei jumalauta! Joo! Just hyvä! Soppelis! Tää on just, tässä on vähän kisan makua ja nyt menee. Joo, jos otan tuolla eteen, vittu! Nyt menee. Teitä vuotaa vittu. Ei törkää kurva molemmat. Hei! Anna mennä sit ohita sen jälkeen. Anna mennä sit ohita sen jälkeen. Anna mennä! Hei! Anna mennä, ohita sen jälkeen. Annetaan niille tää... Ota kalja sieltä. Ota jota siitä. Jota hyöty. Ei tää väännä jaksa jakaa ohi. Mennään peesis. Ei jumalauta vittu touhu. Hei, heittäkää yhden bisse tänne, jos on. Tää onko se airo? Missä se on? On noilla! Voi jumalauta! Otti vittu se Ville siinä! Tappa se! Otti sitä! Ville! Ota kaalia siitä! Ota! Joo! Tänne! Tän Maikki! Voitto on meidän! Anna tänne! Voitettiin! Yes! Joonas! Yes! Joonas, teoriassa hävinnyt tän touhun. Me ollaan vittu piraatteja! Myönnä Perttu! Tino, auta meitä saa! No, me autaan! Me kannustan! Sitten mitään! Me maistan! Tää vittu! Varo päätä!
Hyi vittu. Nyt valmiin soutaa. Kiinni. Tää pitää kiinni. Siinä on tässä yksi aira. Kenen se on? Meidän. Tuo mikä tippui? Meidän. Eihän. Laitetaan se huomenna. Milloin? Keppo kostaa. Ai saatana! Taistelkaa merimiehet, taistelkaa! No mit vittu kun ottaa kiinni! Ei vittu! Taistelkaa! Ville irti siitä saatana! Ville irti siitä saatana! Vittu me mennään! Ville irti siitä saatana! Kyllä se soutamaan! On valmis soutaa. Päästäkää nyt se vittu tehkää jotain! Jumalauta! Rotas perkele! Ei Nopee! Jumalauta! Älä saatana! Lopeta! Joonas saatana neiti! Me on pettinen! No! Noniin. Ei nyt vittuakaan! Menkää. Mene Riku. Minne vittu ei pysty soutamaan? Sinne. Perttu soutamaan! Juhraa nittari! Perttu soutamaan! Mitä on vittua? Perttu soutamaan! Juhraa nittari! Vittu se on meno! Vittu Joonas, mitä sä täällä oot? Saatana kapteeni! Huijari! Rotta! Ei! Jumala! Vittu se on meno! Ei saatana! Ei oiroivi! Toi on meidän keppi! Mitä tää touhu on? Vitun rotat! Jättä se meidän ajan! Tänne keppi! Epäreilu! Emme vasta minne! Me oltais voitettu! No me voitetaan vielä. Millä? Meillä on airoi! Tää jätkä vittu tonne järveen. Ei lanku! Lankulla! Saatana piro! Lankulla! Veneen alta kertaalleen! Mene! Hopi vittu! Losers! Mitä vittu? Me johdettiin tän niin kauan kun meillä oli vittu 2 airoa! No, miltä? Onks huumavettä? Onko? Voittokunto on hyvä! Otat siellä huikka. Ha? Joo. Aina. Ei saatana! Me luovutetaan. Vittu, me oltais voitettu tää! Me voitetaan vielä. Millä? Meillä on vittu airoa edes! No työnnä! Älä luovuta! Työnnä, saatana rotta! Shit! Please don't go! Ei meillä oo mitään chanssiä enää! Niin kun minä tulin ja vekille niinku... Vittu! Se tulee siellä peesille. Kun me päästään siellä rannalla. Vittu!
Voi vitun rotat, saatana. Aipa rotat. Mitä vittu sä sekoilet nytte? Uisia. Soro no vittu meitsi. Jäädäs jo meitä tänne. Ottakaa, saatana. Joonas, työntä vähän. Kun me ei päästä jotenkin. Saatanan laiskat. Kusetuksen vakuun. Etkö se kuvaa? En. 50 minuuttia on kuvattu. Just siis soppeli. No, eiköhän se on meno. Monta venttiili tässä moottorissa on? 700 kun me poljen tähän. Petturi tulee takaisin vai? Vitun rotat. Jätkät vei meidän airat. Aattele positiivisesti. Haluaisin vähän, Toiselle puolelle. haluaisin vähän bensaa. Meidän viinat. Hei, Niin just. Joonas, me toiselle Tää puolelle. veitte meidän viinat. Joonas, ota toiselle tässä se on. puolelle. Uijaa. haluaisin vähän Riku. En ikinä. No, minä voin ottaa sen. Onko se Joonas ellos vielä? On se tässä Joonas. Me vissi liikutaan 3 kilometrin tunnissa. Me oltais voitettu se saatana. Hyvä myö! Hyvä myö! Me voitetaan vielä Joonas. Vittu nyt kaikki peliin. Hyvä myö! Toiset sitten niin sanottuu itsensä kaikkea likoa pistänyt joukkueen puolet. Vitun siinä on sitten mitään. Miten niin? Minä kuvaan. Tää pitää olla todistukset. Minä todistan, että ne huijasi meitä. Eikä huijattu. Ja loppujen No, lopuksi... pelattiin vaan paremmin kuin Ei, kun loppujen lopuksi siellä tuli meidän puoleen. Myönnä vaan. 4 vastaan 2. oltiin vaan niin hyvin. Me oltiin vaan niin hyvin. Me. 1, Myö voitettiin. 2, 3 Me uhrasin itteni. ja 4. Oltiin Uhrasin para. itteni.